rakas, rakas, köyhä varasta jota mun kipeä sydän voi olla. Tää biisi lähtee tämmösen riffillä. Jälkikäteen ajattelin, että toi riffi muistuttaa mun mielestä pikkusen Dire Straitsin sitä Money for Nothing alkua, mikä se ei ollut mitenkään tarkoitus tietenkään alun perin. Mutta se on ehkä kuvaavaa siinä mielessä, että tämä toinen levy on enemmän kokonaisuutenakin niin kuin folk rock levy erotuksena siihen ensimmäiseen. Ja toinen merkittävä ero on tietenkin se, että tämä on nyt tämmönen niin kuin analogisella tekniikalla enemmän tehty levy, että on tämmönen hieno Studer 970 analogimikseri ja se kuulee tässä soundissa, että tässä on vanhan liiton meini. Niin joo, ja sit se pakollinen nykyhölmöily eli video. No, hölmöiltiin kesällä meidän takapihalla ja kyllä sit ihan hauska tuli. Eiku hei, stilpikkure. Nyt tuli stilpikkure. Eikä tuu, kun siinä vaan lukee. No sit tää meni vituksi muuten. Morjens. Joo, tää on ihan toivoton, että tää kamera suhtee, koska tuolla tulee noi pyykit, saatana kalsarit ja kaikki. Se on... Rikas, rakas, köyhä varasta jo tää mun kipeä